Hei, mukava saada kaikki teidät tänään. Tämä on kaunis ilta ja aiheena toi mindfulness. Ja mulla on ainakin tänään ollut mieli täynnä todella paljon asioita. Me ollaan isolla ryhmällä lähdössä huomenna Lontooseen Anthony Robbinsin seminaariin. Ja mua ainakin kiinnostaa tällä hetkellä, että mitä kaikkea tämän mindfulnessin avulla pääsee tekemään. Ja kaikkea taustaa. Se ei ole mulle niin tuttua, vaikka on siitä monta kertaa kuullut. Ja Aleksi on tämän alan asiantuntija ja kouluttautunut siihen. Ja mun mielestä ennen kaikkea ei pelkästään se, että on kouluttautunut johonkin, vaan oikeasti käyttää sitä itse omassa elämässä. Ja sen takia myöskin olen halunnut ottaa Aleksin tähän webinaariin mukaan. Eli tervetuloa Aleksi sulle ja kiitos ensinnäkin, että olet mukana tässä nettiseminaarissa. Eli aiheena siis hyvinvointi ja suorituskyky mindfulnessin avulla. Mä ajattelin nopeasti esittäytyä tässä näin. Toki kaikki kuuntelijat olette tässä näin lähetyksessä linjoilla itsenne takia, ei pelkästään meikäläisen takia. Mä oon täällä näin kanavana, jaan tätä mindfulness-tietoisuutta. Mä en ole tavallaan tässä näin pääroolissa. Tässä kuitenkin jotain sellaisia pääkohtia meikäläisestä, mitä halusin jakaa. Eli teen coachausta yrityspuolella ja sitten urheilupuolella. Mindfulnessissa mulla on itsellä tuollainen vajaan 2 vuoden koulutuspätkä Mindful Solutionsin kautta, minkä olen toteuttanut. Ja oikeastaan on niin kuin sitä niin kuin vielä paljon tärkeämpi on se, että on harjoittanut itse noita tietoisuustaitoja tuossa 10 vuotta. Eli se, että mindfulness niin tietoisuuden tasolla tietona, niin se on tietenkin sellainen pieni pintaraapasu. Ja sitten se kokonaan oikeastaan se mindfulnessin voima avautuu sitten ihan sen oman harjoittamisen kautta. Ja ehkä joku on saattanut lumilautailussa meikäläiseenkin törmätä, että aikoinaan tuli sitä tehtyä työkseen. Hyvä, mennään eteenpäin. Tässä on oikeastaan kuva, mikä on jotenkin mulle henkilökohtaisesti sellainen lempparikuva mindfulnessiin liittyen. Ja mun mielestä tämä kertoo tosi hienosti sen, että siinä on ulkoiluttaja ja sitten koira. Ja tämä ulkoiluttaja on kaikkea muuta kuin mindful, eli mindfulness-tilassa. Eli hän on tälleen niin sanotusti mindfulness-termeen tekemisen mielentilassa. Eli siellä pään sisässä on jossain menneissä murheissa, tulevissa murheissa. Siellä on kaiken näköistä, laskuja tulee ovesta ja sen sellaista juttua. Kun taas sitten koira, joka on tällaisessa olemisen mielentilassa, eli läsnä tässä ja nyt. Eli näkee sen maiseman, niin kuin se aukeaa siinä silmien edessä. Tuntee varmasti sen auringon lämmön turkilla. Tuoksut kokee, mitä siinä on ympäristössä, kuulee ääniä tassujen alla sitä maata ja näin poispäin. Eli puhutaan tällaisesta olemisen mielentilasta ja myöskin niin kuin kehossa olemisesta. Et tässä niin kuin tekemisen mielentilassa, niin siihen on tyypillistä just se, että ollaan vähän niin kuin tällaisessa autopilottimodessa, että tehdään asioita, ajatukset vie meitä, eikä me ajatuksia, että mielen sisällä ollaan tosi paljon pelkästään, ollaan ratkomassa ja suunnittelemassa ja visioimassa ja murehtimassa. Ja koko aika ei voi olla mindfulness tietoisesti läsnä hetkissä, eikä se ole edes tarkoituksenmukaista. Että se on hyvä muistaa tässä näin, että tässä tulee sellaisia erilaisia työkaluja, vaihtoehtoja, näkökulmia, asennetta, mitä voi ottaa sitten omassa elämässä
sopivassa hetkessä, sopivassa määrin käyttöön. Että ei ole pakko niin kuin lähteä tästä satalasissa, että nyt mä oon pelkästään mindfulness enkä mitään muuta. Toivottavasti saitte kiinni tästä näin. Mennään eteenpäin. Mindfulness niin ei ole suomenkielistä nimitystä sille, joten tässä on vähän tällaisia erilaisia vaihtoehtoja. Eli puhutaan läsnäolon taidoista, taidosta olla tässä ja nyt kulloisessakin hetkessä avoimin mielin. Hyväksyvän läsnäolon taidoista puhutaan, eli voi vaan todeta asioille, tapahtumille, ajatuksille, tunteille, tuntemuksille, että no kas, nyt tuli tällainen tapahtuma, että oho, puurot lensi syliin, just kun pitäisi olla kiirehtimässä ulos himasta. Että asiat on niin kuin ne on. Ja nyt on näin. Puhutaan myöskin tietoisuustaidoista. Ollaan tietoisia eri havainnoista. Ollaan auki vastaanottavaisia eri aistien välityksellä. Eli näköaisti, kuulo, tunteet, missä on kanssa niin kuin mukana tällaiset kehon aistimukset ja sitten haju ja maku. Ja tämä avoin arvostelematon mieli, niin se on myös hyvin oleellinen osa mindfulnessia. Eli tehdään havaintoja ja ei tarvitse välttämättä just olla kaikista asioista jotain mieltä tai olla vertailemassa. Mä ajattelin, että alkuun on kanssa hyvä, kun lähdetään liikkeelle, niin pistää heti kehiin vähän, että mitä on sitten nämä mahdolliset hyödyt tästä mindfulnessin harjoittamisesta. Ja mindfulnessissa on sellainen paradoksi, että tavoitteena on se, että ei ole tavoitetta. Eli tavallaan niin kuin mindfulnessissa ei pyritä mihinkään. Et siinä ollaan kussakin hetkessä läsnä. Et siinä, että mitä kussakin tilanteessa hetkessä sitten nousee esiin. Ja tämä 8-viikkoinen mindfulness-harjoittelu, niin se on aikoinaan lähtenyt Jenkeistä. John Kabat-Zinn kehitti sairaalamaailmaan niin kuin stressin käsittelyyn ja kivun käsittelyyn tällaisen ohjelman. Ja sitä on tosiaan tutkittu valtavasti. Mulla on lähdeviitteitä, on 5 tällaista diallista pikkubrändillä. Niitä ehkä sitten lopussa vielä kerätään. Kiva ottaa sana, mihin asti aika riittää. Tosiaan voitte käydä netisivuilla siellä aleksi.netissä ja mindfulness-osiossa, niin siellä on linkkejä erilaisiin mindfulness-sivuille ja sieltä kytää sitten näitä tutkimusreferenssejä. Mutta että eri tutkimuksista riippuen, niin hyvinkin lyhyet harjoitushetket, ihan tällaiset niin kuin parin minuutin. Ja sitten sijaspäin, että jotkut niin kuin John Kabat-Zinn itse suosittaa tuollaista noin 40 minuuttia tutkia aikaisemmin 6 kertaa viikossa tekemään näitä harjoituksia. Mutta tässä on myöskin lyhyemmällä tällaisella noin puolen tunnin harjoittelulla, niin saadaan myöskin tuloksia. Ja muistetaan kanssa se, että yleensä itsekin, kun aloitan 8-viikkoista tai sitten pidän myöskin tällaista 4-viikkoista mindfulness-kurssia, niin kehotan, että tavallaan niin kun sen ajan pyhittää sille
että lähtee avoimin mielin kokeilemaan, että sitoutuu siihen, että joko se on se 4 viikkoa tai 8 viikkoa, että tekee sen ajan ja sitten vasta sen ajan kuluttua katsoa, että missä ollaan ja mitä on kenties tapahtunut. Et ne ei välttämättä ole sellaisia, että splädäm tulee tuosta noin tuloksia. Eli se on myöskin tämä niinku kärsivällisyys ja luottavaisuus, että kyllä ne hyvät asiat, ne hyödyt sitten tulee jossain vaiheessa. Ja mä oon yleensä avannut näitä vielä näitä joitain kohtia, että mitä ne on mulle itselle merkinnyt mun omassa elämässä. Että kun itse tuntee itseni parhaiten, niin on helppo kertoa, että mitä on se kokenut. Niin jos aloitetaan tuosta stressin hallinnasta, niin se, että mindfulness-harjoittelulla, niin tavallaan tämä havaintoherkkyys kasvaa, eli tullaan helpommin tietoiseksi ajatuksista, tunteista, kehon aistimuksista, niin sitä kautta mä helpommin havaitsen, että aha, nyt on vähän kipeyttä, että on niskassa tai harjoissa, tai sitten vatsan seudulla tunte, ja sitten mä sen tuntemuksia, niin silloin mä voin tehdä sillä asialla jotain, kun mä oon tullut tietoiseksi. Mä voin tehdä vaikka joku hyvin lyhyen, sillä ihan muutama vaikka hengenvedon, tietoisen hengenvedon, että seuraan aistimuksia, miltä tuntuu, kun mä hengitän, miltä se tuntuu, kun vatsa nousee, ja miltä se tuntuu, kun vatsa laskee, ja hengitysilma menee suusta ulos. Tai sitten voi tehdä jonkun muun muutaman minuutin tai ja siitä ylöspäin jotain harjoituksia. Et sitten pisimmät harjoitukset, mitä yleensä sitten noilla kursseilla tehdään, niin on jooga ja sitten tällainen bodyscan harjoitus, missä käydään niin kuin keho pala palalta läpi ja aistetaan, tunnetaan, että mitä kussakin kehon osassa tuntuu. Ja myöskin potun parantuu mindfulnessin avulla. Ja mindfulnessin harjoittamisessa on oikeastaan sellaista niin puskuria, että jos on stressi piikki hetki, niin ne ei ole heti niin burnoutissa, vaan siinä on sitä puskuria sitten jaksaa. Ja se, että vaikka niin mindfulness-harjoittamisen avulla, niin just joku nukahtaminen ja ylipäätänsä rentoutuminen helpottuu, niin se taas sitten jeesaa palautumista. Että mindfulness-harjoituksissa niissä ei varsinaisesti ole tarkoituksena ja tavoitteena se rentoutuminen, kun on tämä just tämä mindfulness-paradoksi, että kun vaan ollaan sitten hetkeä läsnä, niin tavallaan se rentoutus tulee, rentoutuminen tulee sivutuotteena, sellaisena extra bonus-sektorina siinä aika usein sitten. Nyt tosiaan voi olla, että tulee jotain muuta ja sekin voi niin kuin vaihdella ja vaihteleekin ainakin mun kokemuksen ja kurssilaisten kokemuksen mukaan, että mitä kurssakin harjoituksessa tapahtuu tai kokee. Kivun hoito. Aikoina kun olin ammattilautailijana, niin voitte kuvitella, että siinä sattui ja tapahtui. Silloinkin mulla ei ollut vielä itsellä mindfulness tekniikoita, kun siitä on jo itse, mitä parikymmentä vuotta, kun olin ammattilaisena, niin silloin helpommin lähti mieli sinne tulevaisuuteen tekemään skenaarioita, visioita, että vitsi, jos se kipu on tänään tällaista, mitä se on huomenna, kuukauden päästä, vuoden päästä.
Ja sillä tavalla mä vähän niin kuin aiheutin itselleni sellaista lisää kärsimystä, että mä olin siellä niin kuin tulevaisuudessa kärsimässä ja olin niin kuin valmiiksi varastoon tätä kipua. Ja viime kesänä itse asiassa mä sain hyvän testin kokeilla, että mitä mindfulness tuo kivun hoitoon. Mä loukkasin wakeboardaamisessa kummatkin nilkat. En ole aikaisemmin mennyt lääkäriin kummatkin jalat paketissa yhtä aikaa, niin tuli sellainenkin koettua. No, mutta kuitenkin, niin siinä sitten, kun mä olin hetki hetkeltä sen kivun kanssa ja tavallaan mä en yrittänyt työntää sitä kipua pois tai mitenkään kieltää sitä, niin avulla niin mä niin kuin lähestyin sitä kipua ja olin sillä niin kuin kiinnostuneena, että okei, että missä sitä niin kuin tuntuu ja että missä niin kuin, että voiko sillä havaita jotenkin muotoa, että minkälainen se on se kipu. Ja sitten huomasikin, että se kipu, niin ei se ole sama kaiken aikaa, että se oikeastaan koko ajan vähän jotenkin aaltoilee. Ja sitten mindfulnessin avulla, kun ei tarvitse olla sen kivun kanssa muuta kuin sen yhden hetken. Ja sitten mä just kysyin itseltäni, että miten hyvin mä voin olla tämän kivun kanssa just tässä hetkessä, pelkästään nyt tässä hetkessä. Ja yleensä se huomasi, että okei, että no ei tämä olekaan niin paha juttu, että kyllä mä kestän tätä, varsinkin just kun se on näin niin kuin lyhyen hetken. Ja sitten mindfulness-harjoituksia tein ihan niin, että ohjasin sisäänhengitystä siihen kipukohtaan nilkassa ja kuvittelin hengittäväni siitä ulos. Ja sitten tavallaan niin kun katoin siinä sallin myöskin sen, että se kipu voi lähteä hellittämään. Ja sitten myöskin niin kun lähetin tällaisia hyviä rakastavia ajatuksia sinne kipukohtaan. Nämä nyt ehkä voi kuulostaa jo aika niin kuin korkealentoisilta asioilta. Mutta että hyviä, hyviä esimerkkejä, Aleksi. Tuossa oli kysymys, että auttaako noin hermokipuihin kanssa? Hermokipuihin. No siis mulla ei ole niinku spesifiä niinku tutkimustietoa, ei ole just hermokivuista. Et mä miten mä sen käsittäisin, niin kyllä se mun mielestä ottaa, että kipu kuin kipu. Tuolla niinku kirjoissa kyllä luetellaan tosi paljon erinäköisiä kipujuttuja. Niin mä näen sen ehkä enemmänkin silleen, että mikä se on se just se niin kuin suhtautuminen siihen kipuun ja miten sen kivun kanssa voi olla, kuin että mistä, niin kuin, mistä se kipu on niin kuin lähtökohtaisesti tullut tai mitä se niin kuin on. Et kyllä mä näkisin että mindfulnessista voi olla hyötyä. Ja tässä on just tämä, että niin kuin mindfulness ei ole tällaista money back guaranteeitä, että tavallaan nämä monet, siis näitä tutkimustuloksia on aivan huikea määrä, ja niissä on just näitä todettu, näitä hyviä tuloksia. Kuitenkin niin ei voi luvata, että hei, että nyt kun sä teet tätä mindfulness-harjoitusta, niin silloin sä, että se ei ole tavallaan sellainen niin kuin työkalu, että kun mä nappaan sen kouraan ja rupean hommiin, että se silloin niin kuin, että se mindfulness toimii just tavallaan sen takaoven kautta. Että se, että kun me hyväksytään, sallitaan, vastaanotetaan, niin tavallaan se siinä on sellainen mekanismi, joka sitten toimii niin kuin tässä mindfulnessissa. Mennään eteenpäin. Hetkon, olikohan mun, no, en tiedä, oliko tuosta kivusta vielä jotain, mutta tosi hyvä kysymys. Nukahtaminen, mä yritän mennä vähän nopeammin. Se, että just mindfulnessissa
opetetaan irtipäästämistä ja nukahtamisessa ja rentoutumisessa, niin on just siitä kiinni. Et moni varmaan samaa mieltä, että se, että sä yrität tosi kovasti, että nyt mä nukahdan tai nyt mä rentoudun ja pinnistää, niin ei se oikein toimi sillä tavalla. Vaan se, että opettelee sitä irtipäästämistä, niin sitä kautta tavallaan se nukottaminen helpottuu. Ja itse olen huomannut, että just kun mä coachaan, niin mindfulnessin avulla, niin mun on yhä helpompi vaikka muistaa niitä asiakkaan avainsanoja ja tavallaan niin kuin tuoda niitä siinä coaching-sessiossa ja peilata. Että olen siinä kokenut apua. Tunnetaidot, se, että niin kuin pystyy tunnistamaan, nimeämään itsessään taitoja sekä myöskin toisessa ihmisessä. Ahdistus ja ärtymys, niin kun itse katson pitkällä aikavälillä, niin paljon vähemmän on nykyään ahdistusta ja ärtymystä itselläni. Ja tavallaan just tämä mindfulness-asennekin auttaa lähestymään näitä, että niin kun ei yritä puskea niitä pois, koska silloin tulee sellainen niin kun, vastaanpanemis. Efekti. Tämä on tämä klassinen, että älä ajattele vaaleanpunaisissa stringeissä leijailevaa Martti Ahtisaarta, niin mitä enemmän sä yrität olla ajattelematta, niin sit sen enemmän tavallaan se ajatus pistää vastaan. Mutta se, että jos tarkastelee niitä, että aha, nyt olen ärtynyt, niin okei, siisti, että no missä mä voin tunnistaa mun tehossa tän ja voiko just olla tän tunteen kanssa hetken aikaa ja hengitellä. Energisyys, se, että just ei ole koko ajan märehtimässä menneitä tai tulevaisuudessa, niin energiaa vapautuu tähän hetkeen. Ja mindfulness-harjoituksissa se auttaa just aivoissa luovuus ja myöskin niin kuin tällaisia onnellisuus- ja myötätunta-alueita, jota kautta just nämä voi lisääntyä. Sitten vielä havaintokyky ja kokonaisuuksien näkeminen. Että ei ole ehkä silleen niin kuin tuijota just, että joku tietty tavoite, että nyt kun mä 2 viikon päästä olen saanut tämän projektin valmiiksi, niin sitten mä pystyn elämään. Niin eli sen matkan varrellakin tavallaan pystyy näkemään ja havainnoimaan isompia kokonaisuuksia. Mennään eteenpäin. Tässä on, mitä tapahtuu aivoissa. Eli ihan se niin kuin harmaa aivomassa kasvaa. Yhteydet lisääntyy. Ja niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin tällainen niin kuin tunne- ja järkimaailman välillä tulee joustavuutta. Ja sitten myöskin peilisolut, eli tämä virittäytyminen yhteiselle kommunikaatiotaajuudelle, niin se vahvistuu. Tässä on tämän Dan Siegelin, hän puhuu tällaisesta, että mindfulness on vähän kuin aivojen harjausta, että samalla tavalla kun pestään hampaat, pidetään huolta niistä, niiden hampaiden hyvinvoinnista, niin mindfulness tekee sitä samaa aivoille, että se on vähän niin kuin tämä jumppaava aivot tässä näin. Tässä on, mä oon koonnut mulle sellaisia ehkä oleellisia asioita mindfulnessista tähän näin alkuun muutaman slaidin verran. Ja aloittelijan mieli ja asenne, niin se on yksi tärkeistä. Että se, että kohdataan jokainen hetki avoimena, kiinnostuneena, vähän niin kuin kohdattaisi se hetki, vaikka se olisi kovinkin tuttu, niin uusin silmi, aloittelijan mielellä, että mitä just nyt tällä hetkellä niin kuin tässä tilanteessa on jotain uutta. Että se, että just jos mennään asiantuntijamielellä, että no minäpäs kyllä tiedän kaiken jo, niin silloin tavallaan ei ole ehkä niin helposti niin kuin avoinna
uusille asioille ja opeille. Mindfulness on sillä tavalla vähän niin kuin déjà vu-ilmiön niin kuin vastainen asia. Et tavallaan niin kuin otetaan se tuoreena se tuttukin tilanne. Tässä on mun rakas tytär Lilian. Tämä on Lilianin rippikuva. Mä oon teettänyt tällaisen, mikäs tämä nyt on, lumihiutale pallon ja tätä pidän aina silloin tällöin mukana tällaisena havainnollistamisvälineenä. Eli tässä on niin kuin, missä on kasvot, niin kuvastaa meidän pääkoppaa, meidän mieltä, aivoja. Ja jos nyt hiukan niin kuin karrikoiden kerrotaan, niin tässä on tilanne, kun me herätään. Että eihän se nyt ole silleen, että ei tuolla ole niin kuin yhtään mitään ajatusta tai tunnetta, mutta vähän sinne päin. Ja siitä, kun sitten lähdetään herättyämme, niin nopeasti tulee ajatusta ja jotain ärsykettä, joka sitten johtaa erilaisiin tunteisiin ja just ajatukset lähtee rullaamaan ja yksi ajatus menee toiseen ja niin poispäin ja tulee tunteita ja näin poispäin. Eli siellä mielessä alkaa helisee. Ja sitten pahimmassa tapauksessa, niin jos on joku tosi stressaava työpäivä ja tuntuu, että kaikki kaatuu niskaan ja on stressiä ja palaveria ja puhelimet piippaa ja meiliä ja kollegaa ja sitä ja tätä. Niin sitten voi olla tällainen tilanne, että tuntuu, että meidän mieli on tosi rauhaton ja siellä on niin kuin miljoona ajatusta ja tunteet sinkoilee. Ja se, että jos me niin kuin, tällainen niin kuin kiihtynyt mieli tai rauhaton mieli, niin se ei niin helposti rauhoitu sitä mieltä penkomalla, että jos me lähdetään sieltä niin kuin tavallaan noita yksittäisiä ajatuksia, mitkä on noita lumihiutaleita, jotenkin niin kuin painaa alas, että joo, ei tässä mitään, että en mä tunne mitään tällaista stressiä ja vihaa tai ärtymystä ja en mä halua ajatella mitään negatiivisia juttuja tai niin se ei ole välttämättä se niin kuin kaikista hyödyllisin strategia. Kun taas sit mindfulness tuo tähän ratkaisun, se, että me päästetään irti. Että lakataan yrittämästä ja olla. Että tämä voi kuulostaa aika tälle jänskältä, että no, sen kun vaan päästät irti, no, miten mä sen teen? Ja siinä tulee just tämä pointti, että niin kuin mindfulness, niin se tiedon tasolla avautuu hyvin pienesti. Että sitten kun sitä irtipäästämistä harjoittelee, esimerkiksi vaikka jooga, siinä venytään ja päästetään irti. Ja sitten havainnoidaan, että miltä se irtipäästäminen tuntuu. Ja ainakin omalta kohdalta, niin se on aivan fantastista. Kun eka venynyt ja sitten voi päästää irti. Tai sitten kävelymeditaatio tai kävelyharjoitus, niin siinä kun havainnoidaan, että miltä se tuntuu, kun jalka irtoaa maasta. Se on aina niin kuin irti päästäminen. Yes. Mä eteenpäin. Mindfulnessissa puhutaan myös tällaisesta tietoisuuden kolmiosta, missä on tunteet, ajatukset, kehon aistimukset. Jotkut, muun muassa Chris Willard, on tämän kehon aistimukset korvannut tällaisella urges, eli mikä se on englanniksi, urges, eli tällaiset niin kuin halut tai jotkut tällaiset, no kyllä ehkä te tiedätte, mitä urge on. Ja mindfulness tuo tähän tällaisen elementin, eli se, että me vähän niin kuin ulkopuolisena, neutraalina, tarkkailijana havainnoidaan itseämme vähän niin kuin ulkopuolella, että Aleksilla on tollainen ajatus, että okei, no mielenkiintoista. Ja vähän nyt Aleksilla on tollainen tunne tuossa, jaa, se tuntuu tuossa vatsassa. Ja
on nyt silloin tuollainen kehomaistumus tuolla nilkassa tai tuollainen tuossa noin olkapäällä. Ja sitten voidaan olla niiden kanssa ja just hyväksyä, sallia, tarkkailla, näin poispäin. Ja ylipäätään se, että tullaan niinku tietoisiksi asioista, on se sitten mindfulness tai joku muu menetelmä, niin mulle tämä on ainakin sitä, että tulee tietoiseksi, että onko tämä asia, tämä ajatus, tämä tunne mulle hyödyllistä. Että onko jotain, niinku, mistä kannattaisi päästä irti sellaisista asioista, jotka on vaikka niinku omien arvojen vastaisia, sellaisista ajatuksista, sellaisista tunteista. Tässä on sitten, mitä mindfulness tuo flow-käsitteeseen. Flowhan, se vähän riippuu mindfulness-kirjallisuudesta. Jotkut käsittää sen mindfulness-tilana, jotkut ei. Ja mä itse olen sitä mieltä, että flow ei ole mindfulness-tila, että se on kylläkin niin kuin super upea tila ja hyödyllinen monessa paikassa, mutta siinä kun sitä ajantaju vähän hävii, niin se tavallaan silloin ei olla niin läsnä tässä ja nyt. Niin sen takia mä en itse lue sitä niin kuin mindfulness-tilaksi. Mutta se, mitä mindfulnessin harjoittaminen tekee, niin kiitokset muuten mun Flow Mental-valmennuskollegalle Hannu Pirilälle tästä kaaviosta, niin mindfulnessin avulla pystyy vähän niin kuin leventää flow-tunnelia. Eli se, että mindfulness-harjoituksilla niin just vaikka tarkkaillaan jotain tuntemuksia pottuvarpaassa ja toistetaan sitä, toistetaan, harjoitetaan, niin tavallaan silloin ei ikävystytä niin helposti, kun ollaan totuttu, ollaan harjaannuttu niin kuin havainnoimaan tällaisia hyvinkin yksinkertaisia, ehkä joku olisi tosiaan sanonut tylsiäkin asioita. Ja sitten taas niin kuin se flow-tunnelin yläpuoli, missä on kiihtyneisyys, huolestuneisuus, niin se, että me pystytään lähestymään näitä niin kuin ahdistuksen tunteita ja justkin olemaan niin kuin läsnä niiden kanssa hetki hetkeltä, missä se tuntuu kehossa ja hengitellä sen kanssa, niin sitä kautta just se, niin kuin se ahdistus ei tule niin helposti päälle. Ja tämä on mun mielestä aivan fantastinen ajatus mindfulnessissa, olet jo perillä. Eli se, että mitä ikinä onkaan, mitä ajatuksia, tunteita, kokemuksia sulla on, niin siinä hetkessä, tässä ja nyt, niin sä oot perillä ja oot niin kuin täydellinen tavallaan siinä hetkessä. Et se ei tarkoita sitä, etteikö niin kuin voisi asioita parantaa tai kehittää, mutta mun mielestä se on jotenkin fantastinen ajatus, että hei, niin kuin just tässä hetkessä niin kaikki on hyvin, että asiat on oikein ja näin poispäin. Että ei tarvitse niin kuin koko ajan miettiä, että no joo, no sit kun mulla on se ja se tutkinto ja näin poispäin ja tälleen näin. Vaan että okei, niin nyt just tässä hetkessä niin on perillä. Fantastisia kuvia, Bogart Company. Voitte kuvitella, että mulla oli hauskaa, kun mä kerran näitä kuvia. Eli mindfulness tuo tärkeän palikan tähän hetkeen. Se, että me ei olla just märehtimässä omassa mielessä niitä menneitä asioita, koska ne on mennyt, ne on ohi. Ja sitten myöskin niin kun tulevaisuus ei ole vielä tullut, se on aina, jos se on jommassa kummassa, niin sit se on aina pois niin kun siitä niin kun just tämän hetken kokemisesta, koska se on se ainoa hetki, mitä meillä on.
Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että just niin kuin menneisyys ja tulevaisuus olisi mitenkään niin kuin huono asioita. Että toki niin kuin, voi myöskin tehdä tietoisen valinnan, että hei, että mä lähden niin kuin fiilistelemään jotain menneitä asioita, mitä on menneisyydessä, ja nostaa sieltä jotain voimavaroja, hyviä hetkiä, omia vahvuuksia. Tai sitten, että okei, okay, hei, nyt se on tunnin ajan, mä suunnittelen tulevaa. Että se, että me elettäisiin niin kuin koko ajan autopilotilla ja just ajatus toiseen heittelee vie meitä ihan minne sattuu sillä, että huomataan ketään, että nyt missä mä oon ollut viimeisen tunnin ajan, niin tavallaan mindfulnessin avulla on kuitenkin pystytty tekemään sellainen tietoinen päätös, että nyt mä tuun olemaan siellä tulevaisuudessa ja suunnittelemaan. Tässä on myös yksi tärkeä asia, mitä mindfulness on ainakin omalle itselle tuonut. Eli se, että just tällä autopilottimeiningillä, että ei niinkään niin kuin tehdä vaan asioita rutiinilla, ei oikein tiedosteta. Moni asia, just joku autolla ajaminen, niin siitä tulee meille niin rutiinia, niin me ei huomatakaan, että oho, ups, ajettiinkin ohi jostain risteyksestä. Ja tavallaan, jos me ollaan autopilottimuodossa, niin silloin helposti käy niin, että tulee ärsyke ja sitten tulee reaktio, niin kuin splädän. Et tavallaan siinä ei ole mitään niin kuin välissä. Kärsivällisyys ja luottamus. Tässä vähän pörssikurssikäppyrää, niin se, että mindfulness, tosiaan se ei ole mikään varmaan sattuma, että se on lähtenyt siitä 8-viikkoisesta kurssista. Että se, että niin kuin kärsivällisesti, vaikkei niitä hyötyy ja tulisikaan saman tien luottaa, että okei, no jossain vaiheessa niin kuin tästä tuli sitä hyvää mulle. Mindfulnessin avulla niin poistetaan mielestä tällainen halu äkkijyrkkiin ja impulsiivisiin päätöksiin. Se, että just jossain niin kuin tietyssä tilanteessa, niin aina just tavallaan niin kuin tulisi se opittu reaktio. Et mindfulnessin avulla saadaan sitä aikaa ja tilaa siihen valita fiksusti se toiminta. Eli mindfulnessiin voi ryhtyä millä vaan, missä tahansa. Se, että pysähtyy ja tavallaan niin kuin avautuu, on toinen niin kuin synonyymi tuolla. Eli ei tarvitse fyysisesti pysähtyä, että voi myös liikkeessä urheilessa tehdä. Ja sitten havainnoida, että mitä kokee esimerkiksi ympäristössä, mielessä, kehossa, muissa ihmisissä ja tosiaan eri aisteilla. Niistä voi keskittyä hetkeksi hengitykseen ja miten, missä tunnet sen. Et jos joku tietoisesti tunnet, miltä hengitys tuntuu, miltä tuntuu, kun vatsa nousee ja laskee, niin silloin olet läsnä. Itse asiassa me voitaisiin kokeilla nyt, mä oon paljon selittänyt asioita, niin tämä harjoittaminen on tosiaan niin oleellista tässä näin. Voidaan kokeilla tällaista hyvin lyhyttä mindfulness-harjoitusta. Eli ota sellainen hyvä ryhdikäs asento, missä on hyvä hengittää. Ja ota yksi tietoinen hengenveto. Tunne, miten hengität sisään ja ulos. Ja sitten tuu tietoiseksi yhdestä äänestä. Joko läheltä tai kaukaa. Ja taas voit hengittää kerran. Ja sitten voit havainnoida yhden tunteen. Mitä tunnet juuri nyt? Ja voitko nimetä sen tunteen? Paikallistaa, missä se on kehossa.
Ja sitten voit ottaa jälleen yhden hengen verran. Ja katso ympärillesi vähän tällaisella aloittelijan uusin silmin. Ja löytää joku kaunis asia sun ympäristöstä. Ja sitten jälleen yksi hengenveto. Ja voit tulla tietoiseksi yhdestä hajusta. Mitä haistat? Ja sitten yksi hengenveto. Ja tulet tietoiseksi yhdestä mausta, mitä voit maistaa. Ja samalla voit tulla tietoiseksi, miten nämä eri aistihavainnot, niin minkälaisia ajatuksia, tunteita, kehon tuntemuksia ne sai aikaan sussa. Että tuliko siellä jotain, että aha, onpas tämä jännä harjoitus, tai kylläpäs on hölmö, tai jotain tällaista, niin tulet vaan tietoiseksi, tahan nyt mieli arvostelee tätä, siellä kommentoi. Tai sitten jos joku näistä, niin toi jonkun vaikka vanhan muistikuvan jonkun asian menneisyydestä, tulee tietoiseksi, että tämä on, no niin, nyt nousi tällainen pintaan. Hyvä. Sitten vielä se, että kun on niin kuin tämä hetki tässä ja nyt, ja sitten aika usein niin meillä on tällainen, niin kuin, että me haluttaisiin, että asiat on jollain tavalla. Ja se tavallaan se niin kuin etäisyys, sen tämän hetken, miten asiat on just nyt, ja sitten se, että miten me koetaan, nähdään, halutaan, että miten asioiden pitäisi olla. Niin tavallaan se välimatka siinä tuo vähän sellaista turhaa kärsimystä ja hankalaa oloa ja painetta. Ja sitten mindfulness avaa siihen uuden mahdollisuuden. Se pysähtyy, havainnoi eri aisteilla. Voi vaikka tunnustella jalan pohjaa, että miltä tuntuu varpaissa ja pääkiöissä. Ja jotenkin niin kuin tuntea, voi ei pelkästään niin kuin ajatella varpaita ja pääkiöitä, vaan niin kuin tuntea, että miltä siellä tuntuu, että onko se kihelmöintiä tai lämpöä tai viileyttä. Ja jos ei tunne mitään, niin sekin on oikein. Että ei tarvitse niin kuin pyrkiä kokemaan mitään sellaista, mitä ei niin kuin pysty havainnoimaan tässä hetkessä. Ja sitten ollaan niin kuin arvostelematta, vertaamatta ja siten tullaan tällaiseen niin kuin stressittömämpään tilaan. Tässä vielä tällainen harhailevasta mielestä vähän tutkimusta. Eli ihmiset vähemmän onnellisia, kun mieli harhaili verrattuna siihen, että oli keskittynyt tekemiseen. Oli se sitten ikävää, neutraalia tai mukavaa. Tässä vielä. Eli meidän miehen on vähän niin kuin tuollainen pienten koiranpentujen pesu, että se lähtee helposti niin kuin harhailemaan joka suuntaan. Ja tässä on hauskasti mun mielestä kiteytetty tämä nainen tässä ulkoiluttaa aivoja tai mieltä, että aikaisemmin niin kuin mielihajoitukset harhaili kaikkialle ja kunnes aloitettiin sitten mindfulness-harjoittelu, niin silloin niin kuin pystyi helpommin keskittyä asioihin. Eli just mindfulnessissa niin se, että ihminen pystyy keskittymään niin kuin tosi hyvin yhteen asiaan, vaan niin kuin lyhyen ajan. Ja jos kun mielen tehtävä on harhailla ja tuottaa ajatuksia, niin tavallaan se hetki, kun sä tulet tietoiseksi siitä, että aha, mun piti tehdä tätä PowerPoint-juttua, mutta mun mieli on tulevassa Ruotsin risteilyssä.
niin panee sen merkille, että aha, mieli oli ruotsiristelyssä, ja tuo sen sitten lempeästi ja jämäkästi takaisin siihen PowerPointin tekemiseen. Ja silloin joka kerta, kun tavallaan just tulee tietoiseksi, että aha, mieli jossain muualla ja tuo sen takaisin, niin se on aina onnistuminen. Ja silloin just harjoittaa sitä oman mielen tällaista niin kuin keskittymislihasta. Ja sitten kun sitä toistaa, toistaa, niin sitten siitä sitten tulee hyväksi, että on tällainenkin tutkimus tulossa, että niin onko se joku, että minuutista, johonkin, muutamasta minuutista, 5 minuuttia, jotain tällaista, niin normaalisti ihminen pystyy pitämään hyvän keskittymisen yhdessä asiassa. Mutta sitten munkki, joka on treenannut keskittymistä pitkään, niin pystyy jopa 4 tuntia keskittyä yhteen asiaan. Et kyllä sillä harjoituksella on väliä. Tässä on vielä vähän määrittelyjä mindfulnessista. Thich Nhat Hanh on tällainen vietnamilainen munkki. Ja mun yksi mindfulness-opettajista Seija Maura niin on ollut Thich Nhat Hanhin opissa. Ja sitten on vielä Langev, muistaakseni Harvardin psykan proffa. Ja sitten on John Gobatsin ja edesmennyt Charlotte Schokobek. Hyvä. Meillä on taas vielä muutama minuutti aikaa ja sitten otetaan noita kysymyksiä. Tässä on vähän, että miten... No toi, tämä ei ole tosiaankaan, tämä sotilasasento ei ole ainakaan mulle sellainen tyypillinen mindfulness-harjoittamisasento. Että toki jos toi toimii teille, niin tehkää niin. Itse tosiaan niin kuin mindfulnessia, kun sitä voi harjoittaa niin kuin kassajonossa seistessä ja näin poispäin. Niin ei välttämättä, kunhan niin kuin hengitys kulkee helposti ja on hyvä olla, niin se riittää. No joo, ei ehkä noihin mennä noin harjoittajien sen enempää. Mä vähän täältä näin. Vähän pläräilen. Niin tässä on tosiaan jo coach-kollega Matti Salon vähän niin kuin jaottelua, että mitä on läsnäolevuus ja ei läsnäolevuus. Joo, tässä tullaan näihin harjoituksiin, niin tosiaan hyvin arkisia juttuja. Se, että just liikennevaloissa, mä itse pidän punaista liikennevaloa tällaisena punaisena personal trainerina. Kirjoitan siitä just bloginkin aleksi.netistä, pääsee lukemaan sen. Mutta se on valinta, että just tietokoneen käynnistyessä, niin kiroako sitä vanhaa rakkinetta vai voiko sen käyttää niin kuin oman hyvinvoinnin edistämiseen, että ottaa muutaman tietoisen hengenvedon tai keskittyy kehon aistimuksiin. Ja suihkussa käynti, aivan fantastinen harjoitus, hampaiden pesu, oven avaus, ruokailu. Se on kanssa, että on oikeasti läsnä siinä syömishetkessä ja maistaa ruoan, pureskelee kunnolla. Ja on myöskin läsnä, havaitsee sen, että kun tulee se tunne, alkaa tulla, että on täynnä, ettei syö liikaa. Oma favoritti, nukkuvan lapsen katselu, fantastinen harjoitus. Ja keskustelukumppanin keskittyminen, se on coachille ainakin tosi tärkeä. Että se, että ei ole koko ajan niin kuin pidä mielessä, että ah, vitsi, kun nyt tulisi joku pausi, että mä saan sanottua tämän mun loistavan kommentin. Että oikeasti kuulee, mitä se toinen ihminen sanoo. Ja sitten vasta kun tulee se hetki, niin sitten niin kuin sanoo sanottavaksi. Joo. Yes. No joo, mennään. Tässä on vielä lyhyesti vielä kans kurssin
käyneiltä ihmisiltä, niin mitä hyötyjä he ovat kokeneet. Eli kaikennäköä hyötyjä. Ja tässä on vielä näitäkin, ainakin nämä kommentit löytyy se aleksi.netin sieltä mindfulness-osiosta, niin siellä on lisää. Tässä on vielä seuraava kurssi. Niin tosiaan tällainen tutustumisilta on 15.5. myöskin Hima Happiness Studiossa, niin tervetuloa sinne paikan päälle. Siellä on rajoitetusti paikkoja, niin ilmoittautumisjärjestyksessä siellä on vielä kuitenkin tilaa. Ja sitten tämä 4 viikon kurssi, on toukokuun lopusta 13. kesäkuuta ja 350. Että tälle mä oon ajatellut, että kun laitat vaikka mailia tässä nyt vuorokauden sisällä ja laitat siihen vielä jonkun UI-webinaari, niin saat tästä 4 viikon kurssista 20 alennuksen ja sitten 8-viikkoisesta kurssista 40. Ja tässä on tuossa vähän enemmän noita, että mitä aiheita siellä on. Hyvä. Sitten tässä on vielä, tämä on mun mielestä aika hauska. Hauska, tämä on just Seija Maurolta. En tiedä, kenen tämä on, kenen keksimä, mutta mun mielestä hauska ajatus. Ja joo, tosiaan mä olisin halunnut tehdä enemmänkin näitä lyhyitä harjoituksia tässä näin, että tosiaan niin kuin tein sen tietoisen valinnan, että nyt jaoin sit tässä näin enemmän tietoa. Et, kannustan teitä tutustumaan ainakin lisää mindfulnessiin ja kokeilemaan niitä harjoituksia, niin sillä tavalla tämä homma sitten avautuu. Hyvä, ja käydään läpi hei muutamia tulleita kysymyksiä, mitä olette kuuntelijat lähettäneet jo etukäteenkin, niin saadaan Aleksilta hyvää lisätietoa. Ja mä ainakin haluaisin kokeilla vielä ehkä jotain harjoitustakin, jos saadaan semmoinen aikaa. Tuosta kurssista mä halusin ekaksi kysyä, koska mä tiedän, että monia tuosta on tullut kommenttejakin, niin mitä, onko siellä kurssilla, niin onko se enemmän tietoa vai onko se käytännön harjoittelua? No siellä on ehkä silleen puolet. Se riippuu vähän ryhmästä, että se on tosi tärkeää siinä, kun ihmiset on samaan aikaan siinä prosessissa, että ne kurssilaiset pystyy jakamaan toisillensa niin kuin kokemuksia siitä harjoittamisesta, niin sille ollaan annettu paljon aikaa. Ja sitten se tietopläjäys, niin se vie jonkin aikaa. Ihan minimissään on kuitenkin sellainen lyhyt alkuharjoitus, ja sitten lopussa on tällainen pidempi harjoitus, joka sitten ohjaa myöskin sen väliharjoitteluun. Eli sit joka päivä tai ainakin 6 päivänä viikossa niin suositan harjoittamaan mindfulness-harjoituksia. Niin mutta välillä kerkee ottaa sille joku 4-5 harjoitusta siellä kurssilla. Et kyllä sillä niin kun se on kuitenkin niin oleellinen, että kyllä sillä raivataan tilaa. Se kuitenkin, että jokainen itse harjoittaa sit siellä omassa arjessa, niin se on kanssa niin kun tosi oleellinen osa sitä kurssia. Hyvä. Voiko sitten tähän, niin kun sä kävitkin tuossa jotain, että mitä voi tehdä, miten niin kun voi aloittaa, oli ihan hyviä käytännön vinkkejä, mutta voiko tätä niin kun mindfulnessia käytännössä aloittaa niin kun ihan ilman opastusta ja millä tekniikalla semmoinen onnistuu? Kyllä voi joo, että siis ihan niin kuin että on tietoisesti
läsnä eri aisteilla, vaikka niin kuin jossain metsässä kävelemässä, niin oikeasti näkee niin kuin niitä värejä ja muotoja ja valoa ja varjoa siellä ja on tietoinen niistä asioista, mitä näkee. Ja sitten just jos mieli lähtee taas niin kuin ajattelu rullaamaan, niin havainnoi, aha, nyt mieli oli siellä Ruotsin risteilyssä jälleen kerran ja tuo sen takaisin siihen niin kuin tietoiseen tarkkailuun. Et kyllä sitä voi tai sitten se voi olla just niin kuin hengityksen seuraamista tai jotain kehon jalkapohjien tai muiden, vaikka siltä, että miltä tuntuu, kun istuu tuolissa tai näin poispäin. Tai sitten mitä ääniä kuulen. Ja just tälleen niin kuin mahdollisimman niin kuin tällainen avoin ja vertailematon mieli, että tekee just tällaisia neutraaleja havaintoja. Että äänistäkin niin ei tarvitse miettiä, että mistä se on se ääni tullut ja näin poispäin. Että enemmän sitä niin kuin äänen voimakkuutta, sävyä, jotain rytmiä, tempoa voi havainnoida sillä, että aha, okei, tällaista näin. Et moni sanoo, että just niin kuin käveleminen tai autolla ajaminen tällainen, niin on tullut ihan uusi ulottuvuus. Ja tavallaan niin kun silmät auennut, että hei vitsi, että mitä kaikkea oikeasti on maailmassa ja omassa elinympäristössä. Että olen vuosikausia kulkenut jonkun saman kohdan, eikä ole nostanut just katsetta niin yhtään ylöspäin, niin huomaa, että oi vitsi, mitä mageeta, jotain patsaita jossain niin talon katolla ja näin poispäin. Ja siis kirjoissa, aika monessa mindfulness-kirjassa kuvataan tätä 8-viikkoista mindfulness-kurssia. Siis kyllä se voi käydä kirjankin avulla. Niin, miksei. Et siinä on kurssilla tietenkin että siinä on se vertaistuki, se ryhmä ja sitten joku asiantuntija, jolla on omaa kokemusta ja tietoa siitä, niin pystytte sitten ne kysymyksiä, että mitä kun mä tunsin tälleen, niin onko se oikein ja että menikö se väärin. Vain kun se ei siinä ole, ei voi tavallaan niin tehdä väärin, kunhan niin pysyy sen mindfulness tavallaan kehikon sisällä, että kaikki on halunnut, mitä pystyt havainnoimaan, niin on sinällään niin oikein. Hyvä. Ja itse asiassa yksi oleellisimmista Loppu. syistä, minkä takia lähdettiin pitää tätä webinaaria, niin Seuraava kysymys. näköjään meillä on pieni yhteysvirhe taas mun ja Aleksin välillä, eli ääni tulee hieman hitaasti Alekselle, mutta yksi tosiaan syitä, minkä takia halusin pitää tätä webinaaria Aleksin kanssa, oli se, että muutamat asiakkaat kehuu tosi paljon Aleksin kurssia. Mutta sitten mä itse asiassa odotan tosi paljon tällä hetkellä sitä, että kesä tulee ja pääsee paljain jaloin johonkin metsään ja tunnustelee sitä jaloilla, että miltä se metsä tuntuu ja kuuntelee kaikkia metsääniä ja tunnustelee puita ja kaikkea, että ollaan niinku siellä läsnä. Tosiaan voi ihan missä vaan, milloin vaan, niin olla tietoisesti läsnä. Siitä vaan. Pistäkää, menee vaan. Hyvä. Sitten kuinka, tai no itse asiassa oikeastaan vastasit siihen, että kuinka paljon ja näin, mutta sitten tässä on joitakin, että jotka on harjoitellut jo ja sitten ei meinaa saada tuloksia aikaan, niin kuinka paljon sitä pitäisi harjoitella tai onko siinä joku syy, minkä takia niitä tuloksia ei sitten huomaa? No siis Jon Kabat-Zinn itse sanoo, että kunhan niin kuin, että mindfulness-harjoittamisesta, että se ei tarvitse olla mukavaa eikä siitä tarvitse pitää, kunhan vaan teette sitä. Ja hänellä on tosiaan vielä aika suosii vähän niin pidempiä harjoituksia. Että itse jotenkin on kokenut sen,
että pitää olla sellainen niin kuin realismi, että ihmisillä se, että ne lohkaisis päivästään tunnin joka päivä, tai siis kuuden päivän ajan viikossa, niin se voi olla haastavaa, niin toki mäkin niin kuin kannustan, että jos näin pystytte tekemään, niin fantastista. Mutta kyllä niitä tuloksia tulee sitten lyhyemmälläkin harjoitusmäärällä, niin kuin tuossa oli 20-30 minuuttia. Siinä voi olla sellainen, että jos on just liian, että tavallaan niin kuin mindfulnessissa ehkä puhutaan sellaisesta, niin kuin, onko nyt niin kuin oletus, se voi olla ehkä suomen kielessä sellainen, että olkoon, että näin tapahtuu jotain. Että ei ole sellaista, niin kuin, että nyt kun mä harjoitan mindfulnessia, niin mun pitää niin kuin päästä stressistä tai että ei siitä tule liian just sellainen tiukka tavoite, koska mindfulness ei ole sitä, vaan mindfulness on sitä, että avaudutaan just niille asioille, mitkä on kussakin hetkessä. Ja sitten sen harjoittamisen kautta, kun me ollaan läsnä hetkessä, niin sitten tavallaan just se tulee se hyvä niin kuin siinä sivussa, sivutuotteena. Niin kyllä mä näin sanoisin, että sen 8 viikkoa kun jaksaa olla ja sen noin puoli tuntia 6 kertaa viikossa, niin jos ei sen jälkeen ole yhtään niin kuin mitään niin kuin tulosta, niin sitten voi ainakin niin kuin rehellisen mielin sanoa, että okei, no nyt mä yritin. Mutta vaikkei sitä huomaiskaan, niin aina tämä niin kuin meditointi, niin se jeesaa just meidän niin kuin aivoja ja hyvinvointia. Et siellä kuitenkin niin kuin tapahtuu jotain, että ne on niin kuin tällaisilla aivokuvantamismenetelmillä niin pystynyt niitä juttuja todistamaan. Ja siis itsekin, niin kun on vuosia harjoittanut, niin ei sitä välttämättä ole. Niin kuin voi olla, että joskus on ollut pitkiä aikoja, että ei ole niin kuin tapahtunut mitään sen kummallisempaa. Et toki niin kuin joka harjoitus on vähän niin kuin erilainen oma juttunsa. Sitten kuitenkin, kun rupeaa miettimään niin kuin vuoden takaperin 2, 3, 4 niin edespäin, niin silloin pystyy katsoa, että aha, okei. Taitaa olla siellä Uskalla innostua sivullakin jotain mainintoja niistä mun omista kokemista hyödyistä. Et mulla on aika huikeita juttuja itselle tapahtunut ja sen takia niin kun uskon itse tähän ja puhun tämän asian puolesta. Et, niin, ei mun sen kummempaa vastausta ole tuohon kuin, että sitkeyttä ja sitä kärsivällisyyttä ja luottamista, että kyllä ne sitten ne hyödyt tulee, kunhan ei just liian niin kuin, tiukkaa tavoitetta tee siitä itselleen. Että enemmän sellainen, että okei, että se on sellainen aikoulus, että pidän itsestäni huolta ja haluan tehdä vaikka jotain niin kuin stressitason laskemiseksi, niin on hyvä olla sellainen niin kuin suunta kuitenkin. Mutta se, että just että tekee tiukkaan, että nyt kuukauden kuluttua mun stressin on oltava niinku 20% matalampi, niin se ei ole niinku sit enää mindfulness. Hei, hyvä. Kiitos perusteellisesta vastauksesta. Onko lisää? Joo, on kyllä kysymyksiä. Ensinnäkin se, että vielä niinku mulla on vielä epäselvä kanssa, ja tuossa oli kysymyksiäkin siitä, että miten niin kuin nyt sitten, kun tämä on kuitenkin aika lähellä niin kuin monet nämä harjoitukset niin kuin meditaatioita, niin mikä kuitenkin on konkreettisesti se ero, tai miten nämä eroavat niin kuin mindfulness ja meditaatio? Siis mindfulness on yksi meditoinnin muoto, eli
Mindfulness siinä mielessä ero, että siinä ei niin kuin pyritä mihinkään, että ei pyritä niin kuin tyhjentämään mieltä, vaan että ollaan just vähän sellaisena niin kuin ulkopuolisena tarkkailijana, että havainnoidaan niitä ajatuksia, tunteita, kehon aistimuksia. Ja sitten tavallaan niin kuin tässä on tämä paradoksi, että kun tätä niin kuin tekee, niin sitten on tullut sellaisia tuloksia, että just keskittymiskyky ja se niin kuin ajatusten runsaus niin on lähtenyt laskemaan. Et mä itse puhun myöskin niin kuin monesti mindfulness-harjoituksista, että onko ne sitten meditaatioa tai harjoitusta, niin se on tietenkin mitä kukin niin kuin haluaa sanana käyttää. Mutta joo, et mindfulnessissakin niin eri harjoituksissa, meditaatioissa, niin on myöskin vähän eri kulmilla, että joissain ollaan tällaisessa yleisessä niin kuin tietoisuuden tilassa vähän niin kuin kaikki aistit avoinna ja sitten voidaan seurata jotain, joka nousee sitten siinä, vaikka se olisi joku tunne tai joku näkö tai joku kuulohavainto, niin seurataan sitä hetken aikaa. Ja sitten kun huomataan, että mieli on taas siellä ruotsiristeilyssä, niin aha, mieli on siellä. Ja tuodaan se takaisin siihen johonkin, mikä sitten sillä hetkellä nousee. Tai sitten voi olla just, että ottaa sen niinku tiukkaan, tarkkaan sen, että se on vaikka niinku hengittäminen, mitä seurailee. Lisää kysymyksiä. Vai vastasinko tarpeeksi? Joo, kyllä mä ainakin sain paremmin kiinni ja sen vahvistuksen just se, että miten mennä. Mutta nyt jos tässä, mitä sä suosittelisit, minkälaisia kirjoja tai tämmöistä, niin kuin, millä konkreettisesti lähtee liikkeelle? Niin, tässä on silmien edessä on listaa hyvistä kirjoista ja tuolla Mindful Solution sivulla, niin siellä on lisää kirjoja. John Kabat-Zinnin kirjat ja toi noin Buddha's Brain on aivan fantastinen teos myöskin. Nämä kertoo enemmän just aivoja ja mielen toiminnasta. Ja sieltä saa kirjallistaa. Joo, no ihan hyvä. Mä ajattelin, että jos haluaisit noista suositella jotain, ja sä siinä sanoitkin. Otetaan sitten pari tämmöistä, miten hyödyntää. Niin kuinka niin kuin, tai näetkö, että masennusta voisi lievittää tämän mindfulnessin avulla, tai sitten tämmöistä semmoista niin kuin hyvin stressaantunutta mieltä, niin niin kuin, että jos olet tosi, tosi syvällä näissä tiloissa, niin miten sieltä? Joo, siis kyllähän sielläkin ne toimii. Et sitten totta kai niin kun kannattaa olla sitten jonkun auttajan kanssa sitten niin kun miettiä näitä enimmäkseen, että voi lähteä sillä ainakin vähän tekemään sit vaikka niinku lyhyempiä juttuja ja niinku kokeilla. Et se, että just vaikka hetken niinku kävelee vaikka, että aistii niinku, et miltä tuntuu askeleet ja miltä tuntuu varpaissa, päkiöissä, kantapäissä. Näin poispäin tällaisia. Ja sitten ehkä niinku kokeilee just, että mikä sitten olisi sellainen niinku luontotapa. Aika monet mindfulness-harjoitukset ohjaa siihen hengityksen seuraamiseen. Sellaisilla ihmisillä kuitenkin, joilla on jotain ehkä ongelmia niinku hengityksen kanssa,
niin se ei ole välttämättä se, että se voi aiheuttaa tuoda niin kuin lisää ahdistusta sen hengityksen seuraaminen, niin silloin just tämä voi ottaa muut aistit käyttöön. Eli näitä voi vaikka kädessä pitää jotain esinettä ja vähän tunnustella sitä ja ehkä katsoa, että miltä se näyttää, kun sitä vähän niin kuin lampun alla, vähän mitä ne varjot ja valo heijastuu ja näin poispäin. Et kannattaa katsoa lisää tällainen niin kuin mindfulness-based cognitive therapy, MBCT-ohjelma, niin varmasti Googlestakin löytyy sitten lisää niin kuin tuosta aiheesta. Hyvä, hei, kiitos. Mä haluaisin kysyä vielä tässä yhden kuuntelijan kysymystä. Mitkä on sulle, nimenomaan Aleksi, sun omat tämmöiset tärkeimmät päivittäiset tämän päivän rutiinit, mitä sä itse teet kehittääksesi omaa mieltä, tai nyt voi olla, että mindfulness tai jotain muutakin? Joo, nyt on, joo, mullahan on vahva NLP-tausta ja kummatkin on niin kuin toimivia juttuja ja kummallekin on oma paikkansa. Et mulla on nyt ollut niin paljon viime aikoina juttuja tämän mindfulnessin kanssa, että on enemmän ollut mindfulnessi, mitä on tehnyt. Et mä itse tykkään just tällaisesta metta-meditaatiosta, tällaista niin kuin loving kindness, tällaisesta niin kuin lempeysmeditaatiosta. Siinä just niin kuin havainnoidaan myönteisiä tunteita ja sitä niin kuin, rakkauden tunnetta ja sitä niin kuin ohjataan itseään ja sitten lähimmäisiin ja myöskin opetellaan sitten ohjaamaan ihmisille, ja joiden kanssa on hankaluuksia ehkä tai näin poispäin, niin se on yksi kiva, mitä mä teen. Ja yleensä aamulla niin mä teen tällaisen lyhyen body scannin, eli käyn vähän niin kuin varpaista ylöspäin vartalon läpi, että mitä aistimuksia, tuntemuksia siellä on. Ja sitten ihan tällaisia niin kuin lyhyitä pysähtymishetkiä, jotain tällaisia kiitollisuushetkiä. Ja ennen ruokailua niin mä yleensä hengitän 3 kertaa, niin kun otan 3 tietoista hengenvetoa ja voin vielä ajatella, että otan 1 hengenvedon itselläni, 1 hengenvedon vaikka sille ruoalle tai ylipäätänsä niille ihmisille, jotka on niin kuin saanut sen ruoan aikaan, jotka on tuonut sen, on kasvattanut sen ja tuonut kauppaa ja näin poispäin. Ja sitten 1 hengenvedon sille itse niin kuin ruokailutilanteelle. Ja sitten tuosta mä teen erilaisia variaatioita, että voi käydä läpi jotain tärkeitä ihmisiä, rakkaita ihmisiä, että ottaa niin kuin yhden hengenvedon. Ja sitten tällainen niin kuin lyhyt taukojooga, minkä voi tehdä seistä ja farkut jalassa. Ja jos muuten haluaa käydä katsoa, niin tuolta Mindful Usonsista, niin siellä on mun äidin tekemiä, äidin ja Taina Laaneen tekemiä näitä mindfulness-äänitteitä, niin siellä sivuilla on myöskin yksi lyhyt harjoitus, mitä voi kuunnella. Niin näistä näkee vähän, että mitä kaikkea erilaisia harjoituksia erilaisilla teemoilla on. Mutta joo, body scan, lempeyden lauseet ja sitten ihan niin kuin mä pyöräilen tosi paljon myös päivittäin, niin kuin jotain työmatkaa. Niin silloin mä niin kuin aina päätän, että mä oon jonkun tietyn ajan, mä vaikka just huomioin
niin kuin näköaistin kautta asioita tai sitten just välillä kuulon ja välillä miltä tuntuu, kun mä poljen ja välillä havainnoin hengitystä välillä just, että miltä tuoksuu, miltä maistuu, niin on sieltäkin aika fantastinen, saa tätä päivästään kyllä paljon, paljon enemmän irti ja se on mun mielestä sellainen fantastinen lepohetki just, että ei tarvi olla sen koko pyöräilyn ajan mielessään siellä niinku seuraavassa palaverissa, että ei vitsi, mitäkään siellä tapahtuu, vaan että voi olla läsnä ja elää oikeasti sen hetken, kun niinku pyöräilee ja varsinkin nyt keväällä niin on niin kaunista ja jotenkin siistiä mun mielestä jotenkin niin Suomen kevät on niin fantastinen ja kaikki puhkee kukkaa, niin siitä tulee paljon sellaisia hyviä fiiliksiä ja niin kuin kiitollisuuden fiiliksiä eri asioista. Sitten vielä. Joo. Hei, tehtäisikö tähän loppuun ihan jotain, tai itse asiassa oli hauska kysymys, Elisa kysyi semmoista, että minkälaisen neuvon antaisit Suomen leijonille, voidaan tehdä vaikka yhdessä joku semmoinen mindfulness-harjoitus, minkä sä antaisit niin kuin vinkiksi leijonille, tai muuten, niin voitaisiin ottaa tähän loppuun joku pieni harjoitus ennen kuin lopetetaan. Okei, Suomen leijonilla. Todella ajankohtainen juttu. Joo. Joo, mä voisin. Jatkona tähän sopii hyvin tällainen pieni hymyharjoitus. Mä itse asiassa otan sen täältä. Mulla on täällä näin printattuina erilaisia harjoituksia, niin mä joskus tykkään lukea näitä ihan paperista. Joo. Voitaisiin tehdä tää näin. Eli pieni hymyharjoitus. Tämän harjoituksen voit tehdä istuen, seisten tai maaten. Ota mukava asento ja hengitä syvään ja rauhallisesti muutaman kerran. Anna hartioittesi ja kasvojesi pehmetä hengitysten myötä. Ajattele mielessäsi pientä aavistuksenomaista hymyä. Huomaa, miten jo ajatus hymystä tuo mukanaan lempeyttä ja avoimuutta. Kun ajattelet pientä hymyä, sijoita se mielessäsi silmäkulmiisi. Anna silmien ympärysten, kulmakarvojen ja otsan pehmetä, kuin auringon lämpö koskettaisi niitä. Ajattele edelleen lempeää, pientä ja aitoa hymyä, ja sijoita se sitten mielessäsi huulillesi. Anna sen myötä koko kasvojen lihasten pehmetä, ja leuan olla rento. Tunne, kuinka silmät hymyilevät, ja nyt myös suu hymyilee. Pidä pieni hymyn kaari edelleen mielessäsi ja ajattele se sitten kurkkusi seutuville. Huomioi, mitä tuntemuksia nousee
ehkä avautumista ja irtipäästämistä. Tunne jälleen, kuinka silmät, suu ja kurkku hymyilevät pientä lämmintä hymyä. Anna sitten hymyn laskeutua alas rintaasi ja ajattele hymyn kaaren ja tunteen ilmestymistä sydämesi kohdalla. Mitä tahansa ne tunnetkin, anna lempeän hymyn ympäröidä tuntemuksiasi. Anna nyt hymyn tuoman ystävällisyyden levitä kuin säteinä kohti selkääsi, vatsaasi, jalkojasi ja käsiäsi. Anna hymyn levitä koko kehosi. Lepää hetki tässä tunteessa. Jos häiritseviä tunteita tai ajatuksia nousee, vastaanota nekin ystävinäsi tässä hetkessä. Anna hymyn tuoman lempeyden auttaa. Palaa mielessäsi vielä kerran hymyyn silmäkulmissasi, huulissasi, huulillasi, kurkussasi ja sydämessäsi. Muista, että voit milloin tahansa arjessa pysähtyä ja ajatella hetken pientä hymyä ja huomata, miten se tuo mukanaan myötätuntoa, lämpöä ja ystävällisyyttä siihen, mitä tahansa kohtaat ja koet juuri tässä hetkessä. Voi hyvin. Näin. Siinä oli tällainen pieni hymyharjoitus. Tämä oli vähän tällainen sovellettu mindfulness-harjoitus. Siinä oli jonkin verran niin kuin ajatuskuvittelutyötä mukana. Yksi tosiaan suositeltava harjoitus on, minkä yleensä teen kursseilla, on tällainen rusina meditaatio, tai se voi tehdä oikeastaan millä tahansa, mutta se on aika hauskaa, että se on joku pieni ruokajuttu, että se voi olla myös joku suklaa, lehti tai jotain muuta, pähkinä tai niin poispäin. Ja se, että on tekee oikein niin kuin tosi hitaasti sen kaiken niin kuin, ja sen suuhun sen vaikka rusinia ja sitten vielä ennen sitä niin katselee ja haistelee ja näin poispäin. Ja muistaa sen kanssa sen aloittelijan asenteen, että ihan kuin ei olisi rusinaa ennen nähnytkään. Ne on jotenkin kiinnostunut siitä ja tosi hitaasti silleen syö rusinan on joka hetkessä, koska se kuitenkin se maku ja kokemus koko ajan muuttuu, niin on läsnä ja äsken havainnut niitä ajatuksia, että tulee siitä jostain niin kuin lapsuudesta jotain muistoja pintaan tai jotain tunteita, tapahtumia, näin poispäin. Ja sitten huomaa nekin ja sitten tuo aina sen keskittymisen vaikka siihen maistamiseen. Ja sitten tietoisesti lopuksi niin nielaisee sitten tämän rusinan. Niin. Ja tästäkin voi olla, että löytyy netissäkin ja ainakin monessa mindfulness-kirjallisuudessa löytyy tämä harjoitus, niin se on kyllä hauska. Et siinä helposti, jos monet on huomannut, että miten niin kuin yhdestäkin pienestä rusinasta tuntuu, että siitä riittää paljon syötävää, niin se on
Se on ihan hauska. Voidaan tehdä vielä yksi tällainen, jos haluatte, niin tällainen kehollinen mindfulness-harjoitus kaikki yhdessä. Eli havainnoida vähän, tehdä eri asentoja ja havainnoida, mitä niissä hetkissä on, mitä se on tiukka. Hei, tehdään vaan. Mua ainakin kiinnostaa. Mä oon ollut niin monessa paikassa tänäänkin mieli samaan aikaan, että tää ei voi tää huono. Okei, hyvä. Okei, eli kaikki, niin laittakaa kummatkin kädet teidän eteenne nyrkkiin ja puristakaa käsi nyrkkiin niin kovaa kuin pystytte. Ja tulkaa tietoiseksi kaikista ajatuksista, tunteista, tuntemuksista, kehon aistimuksista, mitä siinä hetkessä voitte tuntea. Ja vielä hetken jännitätte ihan täysiä käsiä nyrkissä. Miltä se tuntuu? Ja sitten voitte päästää kädet auki. Ja voitte antaa käsien olla auki vaikka teidän reisillä tai pöydällä. Ja jälleen kerran havainnoikaa, mitä ajatuksia, mitä aistimuksia, miltä tämä asento tuntuu, kun teillä on kädet auki, avonaisena kämmenet. Hyvä. Ja seuraavaksi voitte ottaa sellaisen niin kuin lysähtäneen asennon. Jollain tavalla niin kuin menette vähän niin kuin kasaan siinä tuolilla. Ja tosi selkä pyöreäksi ja hartiat yhteen ja jotenkin sellainen väsähtänyt, lysähtänyt sellainen asento. Ja miltä se asento tuntuu? Olkaa joka hetki siinä tietoisia, mitä voitte kokea. Hyvä. Ja seuraavaksi nostakaa vielä kädet eteen, aivan kuin olisitte halaamassa jotain ihmistä ja pitäkää kämmenet ihan aukinaisina. Ja voitte vähän antaa käsien sojottaa yläviistoon. Ja havainnoikaa hetki, miltä se tuntuu. Ja voit tulla tietoiseksi ajatuksista, mitä siinä on, että oho, opas. Jännä harjoitus, tai että tämä on mahtavaa, tai sellainen ajatus, että ei tässä ole mitään järkeä. Niin voit vaan todeta, että kas tällainen ajatus. Ja voit päästä siitä ajatuksesta irti ja sitten jatkaa vaikka niitä kehon aistimusten havainnointia. Hyvä. Sitten voitte laittaa kädet alas ja ottakaa sellainen todella ryhdikäs asento, että on selkä suorana, niska jatkaa selän linjaa ja voitte vielä kuvitella, että aivan kuin joku nostaisi teitä tuolta päälaelta ylöspäin. Ja voitte ehkä kuvitella aivan kuin olisitte sellainen ylväs vuori, joka istuu siinä tuolilla tai missä sitten istuttekaan. Ja havainnoikaa, miltä tämä asento tuntuu, kun olette todella ryhdikkäänä, arvokkaina istumassa. Hyvä. Ja seuraavaksi lopuksi voitte vielä laittaa kummatkin kädet yhteen, vaikka niin, että oikean käden kämmen koskettaa vasemman käden kämmen selkää. Ja voitte alkaa pikkuhiljaa tuomaan
näitä kumpaakin kättä yhtä aikaa lähemmäs teidän sydäntä. Eli aluksi pidätte kätenne vähän niin kuin halaisitte näkymätöntä puuta ja sitten alatte tuomaan kumpaakin kättä lähemmäs teidän sydäntä ja koko ajan olette tietoisia, mitä voitte havaita siinä hetkessä, miltä tuntuu. Ja sitten sopivalla hetkellä, niin kun kädet on saavuttanut sen sydämen, niin voitte antaa käsien levätä siinä rinnalla hetken aikaa ja voitte vielä havainnoida, miltä se tuntuu. Hyvä, ja sitten voitte laskea kätenne alas ja voitte taputtaa itseänne olkapäille. Olette pitänyt omasta hyvinvoinnista, suorituskyvystänne huolta, että näette lyhyitä mindfulness-harjoitusten avulla. Mitä vielä, Ilkka, voi vastata johonkin? Nyt mä luulen, että ollaan sopiva aika päästä eteenpäin ja tästä on paras jatkaa kotona jokaisen omilla mindfulness-harjoituksilla ja varmasti monilla iltapuuhilla ja nukkumajutuilla. Kiitos hei Aleksi kovasti sulle ajasta, että järjestit tämän ajan ja mahdollisuuden meille opiskella ja oppia mindfulnessista ja viedä nämä harjoitukset tähän päälle. Eli kiitos oikeasti tosi kovasti. Kiitokset Ilkka sinulle. Tämä oli kyllä todella hauska ja fantastinen kokemus. Että oli mahtavaa, että sain tällaisen olla mukana tässä näin. Ja tosiaan niin muistakaa, että tämä oli hyvin, hyvin pieni pintaraapasu mindfulnessiin, että kannustan kovasti kaikkia ottamaan ainakin selvää lisää asiasta, jos tämä herätti mielenkiintoa. Ja tosi mahtavaa, että olitte jokainen ja osallistuitte tähän näin. Haluan kiittää jokaista niin henkilökohtaisesti kuin tässä nyt tälleen näin netin välityksellä pystyy. Et tosi mahtavaa on etuoikeutettu, että saan olla näin hyvän asian parissa ja hyvällä porukalla, niin oikein mahtavia läsnä olevia hetkiä kaikille, loistavaa kevättä ja upeata kesää. Kiitokset ja heippa. Hei, kiitos Aleksi ja tosiaan tutustukaa Aleksi kursseihin, jos tuntuu sille, että tämä voisi vaikuttaa sulle. Ja mä ainakin rupean harjoittamaan enemmän tätä nimenomaan. Tämä oli hyvä muistutus pysähtyä aina uudestaan tähän hetkeen ja olla enemmän läsnä. Hyvä, hei, mutta kiitos tosiaan Alekselle, kiitos kaikille osallistujille. Jatketaan taas seuraavissa webinaareissa, nettiseminaareissa. Meillä on tulossa mielenkiintoisia aiheita ihan tässä tulevina viikkoina. Niistä siis pian, joten pysy kuulolla ja tervetuloa uudestaan taas osallistumaan. Tässä vaiheessa kiitos ja hyvää yötä. Moi moi!